esitellä teille ihanan Antoinet Noormekon. Eli tämä on samaa materiaalia kuin meidän kivat Antoinet Pallomekot. Tässä on ympyräkaulaukko ja napit on edessä tuohon ensimmäiseen poikkileikkaukseen saakka. Poikkileikkauksessa on ensimmäinen salsakantti ja toinen salsakantti. Tässä on pitkät hihat ja hihan suissa on pieni nappi. Ja tämä on kauniisti slimmattu tästä kainaloiden alta, mutta sitten se levenee tänne alaspäin ja loppuu mulle tuohon polven alapuolelle just ja mulla on päällä koko XS. Ja ihanat taskutkin tässä sivussa. Tosi reikas ja tosi kiva mekko. Ja mä yhdistin tähän nyt tosiaan nämä nilkkurit. Ja mulla ei ole vielä sukkista, kun ollaan vielä elokuun alussa. Mutta tähänhän voi pukea sitten paksumman sukkahousun. Tai sitten ohkaisemman sukkahousun, jos haluaa laittaa vähän juhlavammat kengät. Ja tämä poikkileikkaus on aika kivalla kohtaa. Se on tuossa vyötärön kapeimmalla kohdalla. Niin mä koitan pukea siihen vyön. Mä laitan siihen tämmöisen kivan joustovyön, jossa on näyttävä kullanvärinen solki. Tämä vyö on siitä kiva, eli tämän voi napsauttaa ihan siihen kohtaan, mikä itse haluaa. Napsautetaan se vaikkapa tuohon. Noin. Ja sitten tähän jäi jonkin verran tuota päätä, niin mähän tapaan laittaa sen noin. Niin se pää pysyy hyvin siinä, eikä se lähde käden kanssa lenksuttamaan tuolta. Eli kivan näköinen näinkin vyöllä. Työstetympi. Ja tätä tosiaan tätä mekkoa löytyy tämä musta, mikä mulla on päällä. Ja sitten sininen. Eli nämä kaksi väriä. Kiva mekko alkusyksyyn.